Hyvää huomenta, Alexander. Huomenta. Nukuitko hyvin? Joo, kyllä. Hyvä juttu. Tänään minulla on vapaa päivä. Niinkö? Okei, hyvä. Sehän on mukava. Ei, tänään ei ole koulua. Ei ole koulua tänään. Huomenna. Hyvä. Hyvä juttu. Huomenna käy. Hei, hei vaan Elena. Tervetuloa. Tervetuloa. Onko kaunis päivä tänään? Kyllä. Aurinko paistaa. No, ei kuuma. Okei, ei ole kuuma. Niin, mä kuulin tai katsoin, että yöllä on vain 15 astetta nyt siellä. Joo, nyt on 18. Okay. Aamulla voi olla 22. No niin, mukava ilma. Hyvä juttu. Hei, tänään hyvää huomenta myös Katerina. Mitä sulle kuuluu? Huomenta. Onko siellä hyvä sää? Joo, hyvä sää tänään. Hyvä. Ja nukuit hyvin? Ei nukuit hyvin, no, koska minulla on hammaskipiä. Oi voi, voi voi. Sit sun täytyy mennä hammaslääkäriin. Tarvitsee mennä hammaslääkäriin. Kyllä. Ja kun sä menet hammaslääkäriin, niin sunhan täytyy varata aika ja sopia aika. Mihin aikaan menet? Niin nyt on hyvä teema aamukahvilla. Miten sovit ajan? Okei. No, jos sovit aikaa, voi olla kaksi kysymystä. Milloin ja mihin aikaan myös? Jos kysymys on milloin, silloin tavallisesti se voi olla esimerkiksi päivä, mutta myös totta kai kello. Mutta jos taas kysymys on, jos kysymys on mihin aikaan, silloin vastauksessa aina on kello. Eli mihin aikaan tarkoittaa aina kelloa mihin aikaan. Mutta milloin voi olla päivä, päivämäärä myös. Alexander, mikä päivä tänään on? Tänään on maanantai. Niin on. Tänään on maanantai. Monesko päivä tänään on? Ykkönen. Yksi. Maanantai. Yksi. Okei. Ensimmäinen. Ensimmäinen. Joo. Joo. Viikon ensimmäinen päivä. Kyllä. Mutta nyt on toukokuu. Muistatko, monesko päivä toukokuuta nyt on? Toukokuu. Toukokuu. Katsotaan, näetkö nyt. Missä? Toukokuu. Aha, 31. Ai on vai? Ei kai. Ei? Ei huomenna vielä ole kesäkuu. Ei 30 vaan. 21. Toukokuussa. Joo, 21. Minulla on huono näin. Näet huonosti. Oi voi. Joo, sitten täytyy katsoa kalenteria. 21. Nämä on tosi pitkiä sanoja suomeksi. 21. päivä on tänään. 21.
toukokuuta, 21. toukokuuta. Eli juu, Alexander on ensimmäinen, numero yksi, ensimmäinen päivä. Ja ensimmäinen viikonpäivä toki myös. Mutta 21. Ei vielä ole loppu toukokuu. Toukokuu jatkuu. No, Elena, mitä kello on nyt? Kello on nyt. Mistä tässä on? 7:35. Kyllä, 7:35. 8:25. Joo. Jelena, mihin aikaan sä syöt aamupalaa tänään? Vai oletko jo syönyt? Ei ole syönyt vielä. Minä syönyt 8 aamulla. 8. Okei, syöt 8. Joo, mihin aikaan? Niin, 8. Okei, no nyt sovitaan aikaa. Ja Kateriina, sä sanoit, että sulla on hammas kipeä ja sun täytyy soittaa hammaslääkäriin ja varata aika. Niin milloin, Kateriina, sulle sopii? Milloin voit mennä hammaslääkäriin? Milloin sulle sopii? Milloin on hyvä aika? Milloin sinulle sopii, Kateriina, hammaslääkäri? Aamulla. Aamulla, okei. Okay. Ehkä niin. Heti. Ehkä heti. Niin, joo, kyllä. Niin pian kuin mahdollista. Niin pian kuin mahdollista, jos on hammaskipeä. No, Kateriina, aamulla, mihin aikaan? Kello 10, okei. Kymmeneltä sopii. No, Kateriina, mihin aikaan sulle ei sovi? Mihin aikaan sulle ei sovi? Ei sovi. Jos minulla on kurssilla. Okei, jos olen kurssilla, joo. Niin mihin aikaan olet kurssilla? Mihin aikaan ei sovi? Tänään minun kurssi kello 10 viiva 11. Okei, joo. Eli 10 ei sovi. 10:30. 10:30 ei sovi. Mutta sopiiko sulle, Kateriina, 11:30? 11:30. Joo, sopii. Se sopii. Okei, 11:30 sopii. Hyvä juttu. Kiitos, Kateriina. Sitten toivottavasti saat ajan hammaslääkärille 11:30. Alexander, mulla olisi sulle vähän asiaa. Milloin sulle sopii, että jutellaan? No. Sopii minulle 10:00. 10:00 tänään.
Ah, valitettavasti mulle ei sovi. Mulla on silloin muuta. Sopiiko sulle iltapäivällä? Sopiiko sulle illalla? Joo, illalla minulla on vapaa-aika ja se minulle on sopi. Okei. Mihin aikaan sulle sopii iltapäivällä? Minulle sopii kahdelta. Kahdelta. Kahdelta iltapäivällä. Joo. Kahdelta iltapäivällä. Okei. Okay. Odota, mun täytyy vähän miettiä, koska mulla on aika ero. Kahdelta iltapäivällä on, kello on 7 täällä. Joo, se sopii. Mulle sopii. Nähdään Suomen aikaa 2 ja Taiwanin aikaa 7 illalla. Jutellaan silloin. Jutellaan. Hyvä, hyvä. Nähdään silloin. Entä Elena? Kuule Elena, mä haluaisin käydä kahvilla sun kanssa. Mennään torille kahville. Sopiiko sulle huomenna? Kyllä, minulle sopii. Okei. Mihin aikaan niin me tapasimme? Jos me tavataan, mennäänkö aamukahville? Olisiko vaikka 8:30? No, valitettavasti minulla päivä on kiire. Mm-hmm. Onko vaihtaa aikaa? Yksi tuntia myöhemmin. Joo, tuntia myöhemmin, 9:30. Kyllä se käy. Kyllä se käy. Nähdään 9:30. Näytän. Missä nähdään? Kaffilasta. Eerikin katu 10. Okei, Eerikin katu 10. Nähdään siellä huomenna 10:00. Kuulostaa hyvältä. Hienoa, nähdään siellä. Milloin, muistakaa aina kun kysyt, sopiiko sinulle, sopiiko sulle, sopii, mutta ei sovi, ei sovi. Ja niin kuin Elena tuolla sanoi, että valitettavasti. Usein, jos ei sovi, mä sanon valitettavasti, ikävä kyllä. Sori, mutta mulle ei sovi. Valitettavasti mulle ei sovi. Ikävä kyllä, mulle ei sovi. Tai sori, mut ei sovi. Eli täällä on sopiiko, ei sovi. Käykö? Tämä on helppo. Sama kuin sopiiko. Käykö? Sopiiko? Käykö? Käykö sulle? Joo, käy. Valitettavasti ei käy. Ikävä kyllä, ei käy. Sori, mutta nyt ei käy. Nyt ei käy. Minä päivänä maanantaina käy. Tiistaina sopii, mutta keskiviikkona valitettavasti ei sovi. Ai ja torstaina, sori, mutta mulle ei sovi torstaina. Mutta perjantaina sopii. Nähdään perjantaina. Oh, tällä viikolla olen tosi kiireinen. Mulla on tosi kova kiire tällä viikolla. Sopiiko sulle ensi viikolla? Ensi viikolla. Vai onko niin kova kiire, että sopii vasta ensi kuussa? Eli kesäkuussa.
Ja mihin aikaan, jos on tasan tai puoli? Tasan tai puoli, voit sanoa yhdeltä, kahdelta, kolmelta, neljältä, viideltä, kuudelta, seitsemältä, kahdeksalta, yhdeksältä, kymmeneltä, yhdeltä toista tai kahdelta toista. Tai jos on puoli. Mutta helppo tapa on sanoa kello yksi. Nähdään kello yksi. Nähdään yhdeltä. Hei, kiitos Alexander, Elena ja Kateriina. Nähdään aamukahvilla torstaina. Joo. Puoli kahdeksalta. Joo, kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Moi moi.